rauhallisesti niin kuin kesälomalla. Kauppinen ja hänet taskaa voimakkaasti Pasi Nielikäinen muuten, joka on nyt sitten tullut pitkästä aikaa jäälle lähes 1,5 vuoden tauon jälkeen. Pasi Nielikäinen jäällä, joka kärsi kovasta ydinrasituksesta ja hän ei pystynyt harjoittelemaan pitkään aikaan. Ja ottaako Nielikäinen tästä vielä rangaistuksen heti kärkeen? Sehän alkaa räväkästi. Ei ota, vaan Mikko Ruutu ottaa rangaistuksen 2 minuuttia. Ja Nielikäinen ja Valtonen käyvät jo juttelemassa, että mitä tässä oikein tapahtuu. Pasi Nielikäinen siis jäällä pitkän tauon jälkeen, IFK hyökkää. Niin, siinä lähtee Hutsko IFK:ta jäähyä ja Ruuttuu Jokereista. Pientä nahistelua vielä tähän loppuun. Mikko Ruutu ja Patrik Hutsko 2 minuuttia. Ruutu väkivaltaisuus 2 minuuttia. Ja samoin Hutskolle 2 kiekkooppinsa uransa vielä. Nivelissä ruostetta, kiekko karkaa ja viimeinen minuutti on jo käynnissä. IFK:s yleisö alkaa täällä aplodeja kotijoukkueelle. Ja mukavaa on tietysti antaa. Ja nyt sitten Nielikäinen haastaa siellä Jukka Hentusta. Ja kokeillaan, että josko tässä otettaisiin. Nythän tästä show vielä syntyy, mutta kukaan ei lähde oikein. Tai Hentunen ei lähde Nielikäisen kaveriksi. Selkeätä haastoa siinä oli kyllä Nielikäiseltä, mutta Hentunen fiksuna kaverina jättää tilanteen väliin. No joo, aika mielenkiintoinen tilanne ilman muuta, että en oikein ymmärrä, mitä tässä Nielikäinen lähti hakemaan Hentusesta. IFK johtaa peliä 5-6-1 tässä vaiheessa. Tämä nyt on aivan turhaa showta Nielikäiseltä. Kaksi minuuttia Nielikäiselle väkivaltaan. Ja tässä nähdään tämä IFK 6. maali. No siinä alkoi pikkusen huolimatta, että pelat on hyvä sen tilanteen, mutta peli on periaatteessa pelattu jo. Pasi Nielikäinen 2 minuuttia. Puhtaana yksi sinne on mennyt ja enempää ei taida enää ehtiä eikä ehdikään, kun Summeri soittaa. Virtanen vielä laukoo, mutta Summeri soi. Se kuuluu vähän huonosti Konkarin korviin ja tulee veto ehkä vähän Summerin päälle, mutta ei mitenkään tahallisesti. Ja nyt Nielikäinen järjestää vielä siellä jäällä showta. Käy hakemassa vielä siellä jokeripelaajaa tappeluun, mutta siihen ei kukaan enää innostu. Nyt olisi ehkä syytä Nielikäiselle laittaa vähän jäitä housuihin ja kenties kypäränkin alle. Mies käy turhaan kierroksilla. Ei se nyt niin kova juttu ole, kun pääsee pitkästä aikaa jäälle. Olisi syytä rauhoittua. Joka tapauksessa tämä ei muuta enää lukemia. Lukemat ovat 6-1 IFK:lle. Kauden 7. paikallisottelu on pelitapahtumien osalta päättynyt.